Oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tänään mä haluan nopeasti puhua välikohtauksesta, mitä tapahtui NHL-ottelussa toissa yönä apauttiaralla, kun Ottawa Senators ja Los Angeles Kings kohtasivat. Molemmissa joukkueissa pelaajat nimeltä Brendan Lemieux ja Brady Tkachuk. Mitä näitä kavereita yhdistää on se, että heidän molempien isät olivat aikojensa kovimpia fyysisiä tappelijoita ja työmyyriä, mitä tulee NHL:ään. No, nytten pojat ovat tulleet tekemään omaa NHL-uransa, ja sanotaanko näin, että heidän kohtaamisensa on aika lailla samaa kuin heidän isiensä myös. Jotenka käydään katsomaan, mitä siellä tapahtuu. Mä selitän tässä asian, että mitä tässä käydään läpi. Eli siellä on ekaksi siellä on Brady Tkachuk tuolla alhaalla ja Brendan Lemieux on tuossa päällä. Ja tässä nyt kävi sellainen asia, että valkopaitainen Lemieux puri Brady Tkachukia käteen, kun nämä lähtivät vain hippasille, ja se, että mä en ymmärrä, mikä jää tähän tilanteeseen. Ja kohta me selvästikin niin kuin sitä itse puremaa me ei nähdä tässä, mutta me nähdään lopputulos, että mitä se teki. Siinä näkyy. Tää ei kuulu jääkiekkoon. Jääkiekko kuuluu joo, kova peli, taklaus, tappelut kuuluu joo, ja ehkä se käydään vähän äärirajoilla joskus. Mut se, että et sä pure ketä, ja näillä on siis oma historia. Näillä kavereilla on oma historia. He on ennenkin riehunut ja heidän isänsä ovat ottaneet matsia aikoinaan ja se niin kuin on johtanut tähän. Niin kuin tässä näkee, heidän Lemieux ja Tkachukin isät ottavat aikoinaan vuonna 96 matsia. Jotenka taas on vähän niin kuin semmoinen, mitä isät sitä pojat perässä. Että hei, mun isä on parempi kuin sun isä tai mun isä on kovempi kuin sun isä. Mutta tämmöisestä pienestä kohdasta se lähtee liikkeelle. Ja joo, siis painin kuuluu, ei siinä mitään, mutta se, että sit kun lähdetään puremaan, mun mielestä se alkaa jo olemaan vähän niin kuin siinä linjoille, että onko tossa niin kuin mitä järkeä, että niin kuin Luis Suarez teki silloin Uruguayan paidassa futiksessa, niin se oli jo aika paha, mutta tossa tuli mun mielestä paljon pahempaa jälkeenkin vielä, mitä siitä tuli, että eihän tossa niin kuin mitään järkeä. Et, ja siinä huutelu jatkuu jäähypoksista toiseen suuntaan, ja tämä on ihan ymmärrettävä, nämä on sellaisia verivihollisia, nämä on todella verivihollisia, ja nää, mä veikkaan, että nämä on tämmöiset Lemieux ja Tkachuk sukunimet on semmoisia, ketkä ei tule ikinä kättelemään toisiaan, siellä ei ikinä tule tietynlaista kunnioitusta toista kohtaa, että siellä on aina se pieni liekki, mikä sisällä palaa, ja se kertoo juuri sitä historiasta, mitä heidän isänsä kävi läpi. Mutta hei, joo, tämä oli tämmöinen pieni urheilukatsaus tähän iltaan. Ja tämä oli tämmöinen aika ajankohtainen, mistä mä olisin puhua. Mä tykkään itse, mitä tulee just jääkiekkoon sen takia, että se on kovaa peliä ja pelataan fyysistä peliä. Se on semmoinen, mitä mä tykkään myös seurata ja näin poispäin. Mutta se, että kun ajetaan, mennään tuollaisiin ylilyönteihin, eli lähdetään puremaan toista, niin se ei sovi missään muodossa, mutta kuin sitä, että jos sulla on henki kyseessä. Hei, tämä oli tämmöinen nopsavideo. Joulukalenteri alkaa kohtaa. Sieltä tulee kaikennäköistä salkkarimatskuukin vielä mun kanavalle, joten pitäkää silmänne auki. Se on morjespa.